Siinäpäs on 8 euron setti. Tossa on itse tämä niin sanotusti pääruoka. Sitten salaattia otin ihan kipon tupaten täyteen. Ei paljon enempää kyllä olisi mahtunut. No onhan tuossa tuota pääruokaakin ihan mukavissa määrin. Ja sitten, tadaa, lettuja ja hilloa. On kai siellä varmaan kymmenkunta lettua. Siis 8 euroa nämä kaikki. Ei ole minusta kylläkään kovin paha hinta tämmöiselle setille. Ja takuulla nälkä lähtee. Nämä kun syö, niin minä sanon, että on kumma homma, jos ei ala ruveta kupua tulemaan täyteen. Saakeli soikko. Juu.